Niin, tervetuloa Massika 61 videoiden pariin ja toimiksi hyvänä toimi. Näyttää toimivan. Tervetuloa siis Massika 61 videoiden pariin ja tällä kertaa meillä vuorossa Ikariamin pelistä osa 3 ja videon numero on 336 ja ilmestymispäivän 1. heinäkuuta, tänään on siis vaihtunut päivä jo 29. kesäkuuta on tänään keskiviikko. Tämä on siis ilmestynyt vielä perjantaina 1. heinäkuuta. Pikkusen on tässä, ei ole ehtinyt tekemään videoita, niin on tämä aika mennyt, mutta vielä ollaan jonkun vai pari päivää etuajassa. Tai tässä niin yhden päivän etuajassa. No niin, tämän jälkeen on 2 päivästä. Ikariamme tässä tavoitteena vielä tätä. En ole pitkä aika pelannut tätä, mutta nyt suljetaan taas toiset markkinat. Mikäs tänne on tullut? Avattu toinen laajennus, taso 2, okei, okay, 4 omia kaupunkeja ja tason 3 vaatimus olisi 6 omaa kaupunkia. Jaha, mitäs täällä on sitten tapahtunut? Nyt meillä on varmaan se kristallikaupunki täällä jo. Joo, kultaparantoja on lisätty päivittäin, niin kultaponus 400 on tänään lisätty. Eilen lisätty. Kaupunkissa palkittu 200 päivittäistä, taas on yksi mukaan. Kilppurilla on hyökännyt joku tyyppi. Ai ja. No, hitto. No niin, mites tossa? Armeija. Ahaa, siinä on joku tyyppi hyökkännyt Kilppurilla. Kilppurilla. Ei mua Kilppurilla, se on Kilppurilla kai hyökännyt. Mitäs tää on? Liian vähän tutkimuspisteitä. Onks tää mitään valmista? Onhan tää 16 päivää merenkulku. Mitäs merenkulusta saa? Merenkulku. Jaha, markkinat parannettu merenkulku ja sitten toinen on tiede. Tiede, olisiko toi tiede parempi homma? Mitäs siitä saa? Vallankumouksen käynnistäminen hallitus on diktatuuri harvaan valta. Sopii varmaan mulle. Mikäs tää toinen tää merenkulku juttu sitten? No, mikäs tää merenkulku on? Mitäs se antaa? Merenkulku. Tää merenkulku on. Kauppasopimus, hallintomuoto, demokratia. Jaa. Laitetaan ottaa toi tiede ja toi tutkimus. Tehdään se noin välittömästi. Siitä saa keksinyt sitten seuraavan kerran. Työpajojen rakentaminen mahdollista sitten. Tulee joskus 13 päivän päästä, jos ei nosteta tiedetuotantoa. Diplomatia. Tässä nyt pelataan niin kauan kuin Malakki lähettää ja viesti. Ei me välitä. Niistä hommista mitään. Mitäs meidän neljä meillä on? Ahaa, MF4 kaupunki. Joo. Joo, pitää mennä tolle. Tässä on tää kaupunki, katsotaas. Mielestäni saa nimeä uudelleen. Niin, uusi nimi on tosta. Joo. Mitäs se näyttää? Tässä kaupungissa on korruptiota. No, se ei nyt ole mikään ihme. Kasvu on 0% kasvu. Aha. Vaatisiko se sitten tän nostamista? Mitäs se meillä on täällä? Meillä on kristalleja yhtään, vaikka tää on kristallituotannon kaupunki. Mitäs se on? On siellä puuta. Tunnin kestää nostaminen. Jaa, ei me päätä siitä. Mikäs toi muurin? Muurin teko. Onko valko muuri? Minuutti. Joo, siksi rakennetaan. Puolitoista minuuttia kestää muurin teko. Rakennetaan muuri siihen sitten. Joo, tästä näyttää sitten tää
kristallin tuotanto. Miten se on kristalli on noin vähän, vaikka tää on kristallin tuotantopaikka. Joo, se on ihan alhainen. Pannaan siihen kristallin tuotantoon vaikka. Pannaan 5 tuotantoa. Sitten kun pitkä aikaa pelattu, niin sit saadaan ainakin kristallia tänne tehtyä sitten lisää. Joo, se on hyvä ottaa. Kristallin tuotantoa lisää. 1,5. Se on 1,5. Siinä ei puoli tuntia vielä. Ai se olikin eri nimi tässä, niin olkoon niin vaikka noin. Mitäs tänne tehdään? Täällä on varasto. Kolmostaso on muurikin on jo. Muuri on hyvä ollut, niin pääsee. Satama. Kauppasatama. 2 minuuttia kestää rakentaa. Ei ole edes kauppasatamaa tehty tähän. Tehdäänpä siihen kauppasatama. Ei, mutta meillähän on jo kauppasatama. Ei me tehdäkään. Yleistään saa peruutetta. Ei me mitään kauppasatamaa tehdä. Joo, ilman muuta. Ei, kyllä. Mennään. Meillähän on kauppasatama jo. Joo. Oleva. Telakka rakennetaan. Oho, siinä menee 43 minuuttia. No menköön, niin ei me tässä. Tällä videolla telakka. Toi rikki olisi 26 500. Tässä täällä on. Ykköskaupungissa ei ole rikkiä paljon mitään pääkaupungissa. Joku 397. Joo, tuonne jäädään tota. Kuljetetaan täältä rikkiä sitten tota. Lähetetään ykköspaikalle kauppalaivoja ja rikkiä lähetetään vaikka paljon meillä on kauppalaivoja. Joo, 1500 vaikka rikkiä sinne lähetetään. Missä se nyt? Joo. 1500 rikkiä. Ykköskylä ja näinkin riittää sitten. Joo. Kakkoskylä on sitten aika paljon kultaa, 293 000. Ihan valtaasti kertyy kuva. Mitäs sitten tehtäis? Kakkoskylää. Toi taverna. Oho. No joo. No, 4 000. No niin, päivitetään tää 5 seuraavat tasolle tosta. Täällä on vähän kasvua tänne sitten samalla. Kakkoskylä, pannaan siihen 1,5 tuntia. Ykköskylä ja paljon siellä voisi, ei siellä varmaan pysty tekemään näitä. Paljon se vaatisi, ei oo kiveä. No, emme sitä pystytä tekemään.
satamaa laajentava. Se ei vaan 38 minuuttia. Joo, tästä on muuri. Ykköskylän muuri. Ei oo kive. Ei oo kive. Mitäs sitten meillä olisi? Varasto. Joo, pannaan varastoa lisää tehoa tuonne 8000. Vaikka en tiedä mitä se tekee, mutta laittaa kuitenkin. Joo, onko se akatemia? Se on tietysti, no ei se pysty tekemään. Pannaan siihen oikein paljon tiedettä. Ja onhan siellä paljon kolikoita, että tuhanneksi päiväksi. Pannaan 45 tiedettä. Vai onko tää hyvä olla miinuksella tää summa? Se jättää kuitenkin 1000 tuntia, mitä sitä jättää? Onko se liikaa tommonen? Pitäisikö se antaa olla silleen, että se olisi voi vähän plussaa 24 vuonna siihen. Ei se mene miinuksella. 2, mikä siinä on sitten. Aika huono tuota tuossa on. Kaupunki 3, mitä se on tää akatemia? Joo, no se kahtoo. Sitten toi kaupunki 4. Jaha, se muuri on tullut valmistunut. Mitä tää tekis sitten? Satama, nyt on varmaan aika tärkeä asia kauppasatama. 2 minuuttakin sitä vaan sekin tehdä. Se on varmaan tärkeä olla kauppasatama. Tavarasaralla pystyy täällä. Eihän tänne, täältä voit lähettää edes kristalleja mihinkään, jos ei täällä ole kauppasatama. Tästä mitään oikein muuta. Joo, aika paljon ainakin tullut. 293 000, kun siellä on kultarahoja. Ihan valtava määrä. Mikään ne on? No, ne oli paljon. Joo. Joo, ei tästä taida. Joo, mikäs? Minä toi ykköseltä. Joo, ja tässä on ykkösellä on 6700 puuta. Kakkosella on 16000 puuta. Kolmasessa on 9000. Siellä ei ole mitään muuta. Rikkiä se oli ihan hirveästi. 25,000 rikki. Vaivoja vaan niin vähän. Pystyykö se vaivoa ostaa enemmän? Näitä ottaa kakkoskylää. Tätä takkaista. Nythän se tuli. Laitetaan kakkoskylää kans rikkiä. Niin pannaan sinne kakkoseen vaikka 3500 rikki. Ja se varmaan mahtuu. Ja lähetetään ne, niin se menee. Siinä menee kyllä aika paljon aikaa, mutta no niin. Saako ostaa kauppalaivoja? Saako ostaa? Ajaa. Noin halpa. 5800 maksaa yksi. 21. Paisi 11 euroa maksaa ostaa kaupalla 5800, euroa maksaa 6300, maksaa 6900, niin paljon rahaa, ettei tuon kauppalaivan ostanut missä. Tää on vielä
No 25. Oho, saatiin omistaa 25 kauppalaivoa, niin täytyy kauppataso 2. Saatiin joku kauppalaiva taso 2, sitten kun 50 kauppalaivaa saa seuraavan palkan. No joo, emme varmaan sitä nyt osteta. Kyllä tuo 25 riittää. Pannaan sieltä sinne ykköskaupunkiin vielä menemään lisää kristallia. Paljon se menee täällä 7500. Pannaan vaikka 5 tonnia. No niin, tosta 5 tonnia laitetaan sinne. Lähetetään sinne. Ja sitten vielä kolmas kaupunki, joka on tossa, niin lähetetään sinne lopussa listalle. Joo, 2500 ristoja. Lähetetään sinne. Noniin, tämähän on. Tämähän menee hyvin. Ai, siinä on jotain toimipisteet, 3, niin siinä voi laittaa. Ei me saatukaan sitä heitetty. Ei se onnistunutkaan. No, eipä sitten. Täytyy sitä tyytyä siihen vaan. Mikäs siinä? No niin. Kauppasala on valmis. Mitä me sitten tehdään? Paikkaa. Kai se varaston, niin siinä on tietysti se varaston tekeminen, se kestää minuutin, tehdään semmoinen varasto siihen seuraavaksi. Jäi vielä kultaa, 147. Joo, jos saanut varmaan, vaan olisi pitää laittaa samaa kerralla. Nyt on taas toimipiste, mitä se on 3? En tiedä. Toimintapisteet on kato kaupunkikohtaisia sitten. Ei tiedä. Kaupunkikohtaisia sitten. Oho, puoleen jo. Pärjäämme. Aina tässä videolta, että päivältä aamulla pelaa sen, että ei ehtinyt tekee videoon. Täytyy sitten taas tehdä puolen aikaa. Joo. Joo, sellaista se on. Mä en tiedä, lataanko mä tätä vielä tässä nyt yön aikana tätä videoa, kun mulla on tässä aikainen herätys aamulla taas. Ei tässä taida ehtiä videota. Syön aikana varata, että täytyy tehdä sitten. Laitan sitten, kun ehdin laittaa. Mitäs akatemiassa? Rakennetaan se akatemia. 24 sekuntia meni. Joo, tehdään niin, että en nyt lataa vielä tänään tätä videoa. Lataan nyt tänä yönä lataa, koska siinä menee niin kauan aikaa siinä lataamisessa taas sitten, se on semmoista. Lataan sen sitten, kun on aikaa tästä lataa. Päivälläkin voi tästä lataa, tai sitten ei. Aamulla voi lataa jo. Sitten taas en tiedä tämän päivän aamulla. Mutta. Tää tulee sitten jutulle. Joo, niin se on paras. Tekee videot valmiiksi ja lataa sitä mukaan kun ehtii. Ja viimeistään sitten ensimmäinen heinäkuuta lataa tämän. Videon ovat valmiina sitten tuolla odottamassa. Jos sitten joka päivä lataa yhden videon. Silloin kun eräpäivä tulee. Joo. Pitäisiköhän mun laittaa tonne toi. Mikäs vie paljon aikaa. Joo, se on varmaan
kasarmi, niin sen kemmin kuin minuutti. Mikä tuo lasinpuhaltaja? Ai jaa, pannaan siihen lasinpuhaltaja. Tosin... Tai en mä tiedä paikkaa. Voittaisiko mä ton korotuksen tähän? Ei mulla ole puutavara. En mä saa enää, mulla on puut menny. Mun meni puuta nostamaan taas. Pitää tuoda puuta. Annaan siihen puuta. 7 puuta, 2 puuta tunnista. Kyllä se sitä ajan myötä, että kasvaa. Joo. Mä oon puut mennyt. No. Ei tästä varmaan sitten sitä saa enää, että... Sitten saa enää. Joo, älkää tekis sitten tossa, no mitähän tuolla, että tavernaa meille puhuta. Onko tässä mitään, mihin saisi puhuta? Kasarmin saa. Eli kasarmi sitten tohon. Tehdään vaikka kasarmi tuon tien varten. Toki rahat mennä. Joo. Nopeasti se rakentaa minuutissa, mutta se rahat on mennyt sitten. Joo. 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 Maailmanlaajuinen kartta, mutta maapallokartta vielä. 4 kylää on. No tuleeko se kartta? Siellä on maailman kartta siitä. Noin 4 kylää on nyt meillä. Noissa saarissa on meillä. Aika hyvä silleen. Sinänsä. Joo. Semmosta se on. Kyllä takaisin. Kyllä taso. Joo, meillä on puutavarat täältä loppu. Täällä pitäisi saada puuta lisää. Saisikohan 1. kylä? Meillä ei ole kylä. Mites toi 1. kylä? Pystyykö 1. kylä lähettää, jos se on toimenpiteitä? Ne on se puuta lisää. Neljä toimenpiteitä. Joo, noin 2500 puuta. Oho, se meni 2:lle se puu. Nyt ihan tarkoitus olla mennä 2:lle. Piti lähettää sitä laiva tuohon neloseen ne puut. Sinne pitää sitten puut olla. Puoli tuntia menee vastata ja sitten matka päälle. No joo, eiköhän siinä ole kaikki. Joo. Siinä se alkaa ole. Ei tässä mitään oikein täällä muuta enää olla. Että tässä nyt taitaa olla nyt nämä toimenpiteet. Toimenpiteet tehty. En mä ainakaan nyt keksi tässä mitään muuta tekemistä. Kun tästä nyt varannot on niin heikot nyt. Joo, tää oli varmaan tässä tän hetken videotilanne täällä Ikariamassa. Eihän tässä paljon mitään ollut, mutta tässä on tämmönen Merirosvo satama, jos ei juhalla. Tämmöstäkin tiedä, miten tässä pelataan. Muistakin videoista niin olisi nähnyt tämän varmaan, mutta... Aito taivee! Kalastusvene. Pannaan sinne kaappaa kalastusvene merirosvo. No niin. Semmosta kaappaa kalastusvene. Joo, sinne se lähti.
No niin, selvä juttu täällä. Lopetetaan tällä kertaa Ikariemme kolmososa. Aika lyhyt video tuli, mutta eipä täällä nyt paljon tekemistä ole. Menee niin kauan aikaa. Tässäkin 54 minuuttia me yläehdemme. Nykyään kun tämä edistyy niin paljon pitemmälle jo, niin tässä nämä ajat tulee niin pitkäksi tässä videon puitteissa, että ei ole oikein aikaa eikä tehdä, katsella näitä kaikkia valmistumisia. Tässä oli tämmöinen yleiskatsaus nyt tämmöisen, että tästä tällä hetkellä Ikariemme kuuluu, että tässä pitkä aikaa pelannut, kun eikä kesällä laaja ehdi, talvella pelannut enemmän. Tulipa kuitenkin nyt käytyä täällä Ikariemessäkin, niin tuossa tuo, siis videon numero oli 336 ja ilmestymispäivä viimeistään 1. heinäkuuta tavoite. Mutta tällaista Ikariemestä. Minä olen Massika 61 ja toivottavasti olette viihtyneet tässä katsellessa, millaista Ikariemessa on tällä hetkellä. No niin, kiitos seurasta, näkemiin.